Huomenta. Oletko aina vain imennyt tupakkaa ja kaikkia myrkkyjä keuhkoisi? Suunnan voit muuttaa. Ala puhaltaa tupakkaa. Sinne missä sinä haluat. Metsissä, luonnossa, kalalla, metällä, ystäväpiirissä, jos ne sitä haluavat tai sitten eivät. Näytä miten se tapahtuu. Siis tupakan se voi sinne minne sinä haluat. Et tule tästä riippuvaiseksi, koska et ime tätä keuhkoisi. Etkä saa myrkkyjä sisäsi. Siis puhalla tupakkaa, älä ime sitä enää. Ja mikä tärkeintä, osallistut samalla korkean tupakkaveron keräämisen valtiolle. Hyvää päivänjatkoa. Schönen Tag noch.